Vähän tossa aamupyörässä juteltiin ja mikä olisi niinku tehokkain uisti tähän kevät hauen kalastukseen merellä. Ja huomattiin, että siinä on aika isoakin eroavaisuuksia, että jotkut sanoo lusikkaa, jotkut sanoo perussäädiä ja jerkkiä ja kaikki heiteltiin ilmoille. Ja ei oikein tultu yhdenmukaiseen mielipiteeseen tästä asiasta, niin pakko tämä nyt sen lähteä testaamaan. Me oltiin päättänyt 8 viehettä, mitkä tulee tähän kilpailuun mukaan. Ja me avattiin nykyisiä pakkeja, me avattiin tosi vanhoja kalastuspakkeja, katsottiin sieltä niitä eri aikakausien selkeitä hittituotteita ja haluttiin saada sen mahdollisimman erilainen kattaus. Meillä löytyy siis nytten ihan normikokosta, kumia, haukilusikkaa, spinneriä, jerkkiä, suspia, meillä löytyy semmonen pieni kulli, miurasmaussia, pientä kumia. Me arvottiin äsken ottelupari ja ne näkyy tässä. Eli 8 vieheen kukkaavio kyseessä. Aloitetaan kaavion yläpäästä ottelupari kerrallaan. Häviäjä tippuu laulukuoroon ja voittaja jatkaa kaaviossa eteenpäin kohti piikkipaikkaa. Eli Jani tosiaan teki kaavio ja nyt me kaikki tehtiin omat veikkaukset, miten tämä kaavio tulee pelautumaan läpi. Sitten, jotka arvaa parhaiten, niin pääsee nauttimaan ja laittaa häviä kärsimään jollain tavalla. Sen näkee sitten. Hei, jos haluat itse osallistua myös tähän kilpailuun ja luulet tietävässä, että mikä on se tehokkain haukiviehe, niin pistä nyt pause, katso kaavio läpi ja tee itse oma bracket listet, kuka viehe voittaa ja missä järjestyksessä otteluparit menee jatkuun. Mutta eikä siinä, lähdetään kisaamaan ja siirrytään vesiin. Ensimmäinen ottelupari, lusikka vastaan keskikokoinen kumi. Sulla on sinänsä etunyttiasema, että sulla on vähän enemmän tuo värien valikoima. Lusikkana meillä on vain yksi tämmönen kulunut kuusamo hauki, joka ei oikeastaan enää väriä jäljellä. Vähän sinistä tuolta, että meillä löytyy vähän enemmän keskikokoista, mutta katsotaan, mitä tulee. Tuohan kulkee, tämä on aika legendaarinen kaveri, tämä on 10 vuosia vanha. Ja nyt kun sit on lähtenyt kaikki värit, niin sit tulee niin sanottu hopea hauki. Et noita ei saa suoraan niin ostettua mistään. Spessu. Joo. Sit kun sellainen 100 haukea on raadilla, se on täysin värittävä, sit se on hopea hauki. Okei. Okay. Tsemppi. Fight! Ihan hieno kala, 6 kiloa. Pituutta nyt ei varmaan oteta, mutta on kyllä niinku kiva tää selkä kyllä hyvässä kunnossa. Ei kyllä mitään vikaa mammassa. Tälle se on kyllä kiva saada. Sitten ei pääse ihan yksille. Saa kesken, koko ne kumi jatkoa. Eipä siinä. Ei ihan keskukossa kaava kuitenkaan. Mm-hmm.
Herkula. Pitää saada ylös vielä. Leader done. Ottelassa leader. Istan, että ei ole henkilökohtainen kilpailu, mutta ihan heti. Ei vielä luovuta. Spinnerin deklaatio. Ai ja leader touchit on siihen. Siellähän se. Ei se kyllä ihan hirveen kauan nyt mennä. Lupaa hyvätä kisa edistymiselle. Jerkki jatkoa ja seuraavaa erää. Mitä sieltä tulee? Ottelupari on vaihtunut, mutta Oskarilla oli silti vielä viehen vedessä. Ja spinneri nappaa sieltä nyt kalan. Semmonen... Ai sä suspi kiinni. Ai et oo vielä heittänyt. Ei ollut vielä esittelyäkään. Meidän nyt kisatuomarista joutuu nyt pitää nopea pauvaan. Et... Joo siis kulli ei päässyt edes peliin. Siis, kyllä mä sanoin, että tää diskataan tää kala. Tätä ei kyllä voi nyt tulla... Kertoo kyllä suspi kamottavasti kyllä tehokkuudesta näin alkuun. Et... Mut muistaakseni teot on joltain Taimaan reissulta tämmösen kulli uistimen. Ei mitään hajuu niinku... Mä tarvitsen erilaisen lukon, että tätä voi saada tähän kiinni. Mitä sä oot pyörätetty? Tää on niin helvetin paksu kulli. Ottelupari numero 3. Kulli vastaan suspi. Joo, toi ottelupari aksis päätti ja sitten piti vaihtaa. Samaan aikaan kun Jäni räppäräs kullia, niin eka kala tuli tokal heitolle. Fight! Hei, miten niinku... Kelaakin väärinpäin mulle. Mä sanotaan, että mä en välitä. Niinku, tää kova onne soturi on nyt niinku... Miten tää muuten ui? Niinku, mulle mitä hajua, mitä kulli edes uitetaan? Olavi. Oi. Se oli. Siis sä oot sitten kaksi heittoa tuolla. Kaksi heittoa putke. Kaksi kalaa. Toinen diskattiin ja toinen on nyt kiso eka heitto. Tätä kohta ollaan leader tassilla. Ei kyllä nyt ei kukaan anna apui kyllä. Irtaako vielä? Se on siinä. Ei kyllä se on siellä. Ei siinä kauan mennyt kuulta. Tän kisa, eka heitto. Eka kauan. No, ei me enää keksitä varmaan syytä diskaa tota, joten tää ottelupari meni selkeästi. Ensimmäisen kierroksen viimeinen ottelupari, Miuras Maus vastaan pienikokoinen kumi. Mutta joo, tosiaan tehdään nyt niin, että tästä on tullut aika paljon tätä pientä puikkoa. Ja aletaan siirtyä vähän tonne isomman kalan sektorille, niin sit alkaa olla mahista jo näillä isommillakin vieheillä. Että ei tuu koko ajan joka heitolla suspikokoiseen vieheen noita puikkoja. Niin saa isommatkin vieheet oikeasti vähän mahdollisuuksia tässä kisassa. Yes, tsempit. Fight! No, on jotenkin kiva tolo. Mutta... Oho, aiko jo herätä se miksi teet. Siellä ratkesi tää ottelupari yllättävää tilanteeseen. No yllättävää, en tiedä onko se oikein sanoa. Olvi sieltä takaa sanoi Oskarille, että äsken meni aika lähet johtoon ja täällä heitä. Ja sit seuraava heitto kolahtaa johtoon ja pomppaa yläpuolelta. Ja sitten se olisi voinut saada se uistimen sieltä ottavamman lukun ja vetää sit siitä yli. Mutta ei kun se piti yrittää koittaa kiapauttaa. Ja tilanne on se, että Big Globe on tuolla kiinni. Ja me sovittiin, että jos viehe menee hauen suuntaan, ilmeisesti tämmönenkin, niin diskaus tapahtuu ja toinen vie voittaa, joten Miuras jatkoon. No ainakin jos mitään, niin omat veikkaukset alkaa mennä ihan oikeaan suuntaan. Et.
ensimmäinen semifinaalisti pari. Normikokoinen Kumi. Ja Jerkki. Tää on oikeesti aika niinku... Tää on kova pari valjetko vastakkain. Tää otti jo yhden kalan sana. Tää otti sulle myös. Mut nyt tää on mun käsissä, et saa nähdä. Saa nähdä, saa nähdä. Noniin. Hei mut tsemppi. Tsemppi. Fight! Voi olla paremmin. Rosteri vaha. Pois kamera. Rosteri haako. Tai vaan päälle. Hyvä headshake. Tulee. Anna vaan kamera. Menee veneen alle. Mikä hyvä koko. No ei ookaan, mitä hitto, siinä oli vaan paskaa. No. No se nyt ihan ok. Ihan pullee. Pullee kaveri. Siinä oli vähän paskaa äsken nokas. Siinä oli paljon enemmän painoa alkuun. Mut ihan vitu pullee kyllä. Se varmaan vaan riitä. Se yllätti. Pulleen näytti kaupassa. Noniin, se tarkoittaa sitä, että ensimmäinen finaalisti meillä selvinä. Se on normikokoinen Vigi. Tai se on normikokoinen Kumi. Aikainen taas, ei oo vielä miurasta edes kiinni. Siis sä oot heittänyt kolme heittoa tolle ja kolme kamalle. Mä en niinku viehin valittaa, täällä nyt heitä viehe. Se on hyvä silleen, me mitataan mikä on tehokkain viehe, mutta ei voi vaan laskea, vaikka toi tehokkuus on ihan järkyttävää. Oh. Tiedät, se vaan nappaa, ei tässä mitään järkeä. Katsojat voi itse tehdä oman päätöksen, että onko toi tehokas viehe, kun sitä ei voi laskea vai? Suspu voi ehkä lähteä ennakkosuosikkina. Vaikka myyrässä on väli erissä, niin se ei vielä yhtään kalaa saanut, että päästään vähän niinku takaportin kautta, se voi sanoa tähän väli eriin, että Suuspi taas joutunut melkein pidättelemaan oikein, että se ei niinku uskalla päästäisi veteen, että kun se nappaa kalaa niin kovaa tahtia. Tokki mä sanoin, että maks kolme heittoa, niin tää ei pari on päätä. Fight! Tää suhti on ollut sairas. Oho. Mä ainakin jatka täällä kalastamista. Nyt on Oskari se kolmas heitto, sä lupasit. No, et vähän jättää. Ei. Tehokkuus laskee kyllä silmissä. Joo. Ei vittu, mä kävin välähti vielä. Joo, ois tullut ihan perässä välähti. Ai saakeli. Ois jättänyt sen. Kolmas heitto ja joutu tyytyy tärppiin. Et ite mokatti, kun ei saatu kalaa. Jos olet jättänyt tuon veneen vielä, olet varmaan hakenut. Tuli sinne kyllä tärpeitä. Jani. Tää on nyt hiiren viimeinen huutas. Avuhuuto. Tehdäänkö ennen? Ei ehditty. Vähän meni hetki pidempään kuin ajattelin. Että... Meillä on finaalipari selvä. On joo. Ehkä tää ei oo hirlaisen ruokaa välttämättä näin kukasta.
kilpailut sitten kuitenkaan. Tehokkuus. Jos kalaa haluaa saada yhden hauen, niin kyllä se vähän näyttää, että niin. Ei se välttämättä maistu. Ei. El Grande Finale. Keskikokoinen kumi vs. suppi. Joo. Sanotaan, että suht oletettavat sinänsä vaihtoehdot, mutta suspi on kyllä niinku, se on näyttänyt pelottavasti kyllä tehokkuuttaan. Että yllättävän hyvin, niin kuin sanotaan, tässä on ollut paljon aika pieniä kivuistimia mukana. Kumi on kyllä oikeasti yllättävänkin hyvin pysynyt matkassa vielä mukana, vaikka pieni uistimi ollut. Ja pienen kalan mestoakin ollaan jo heitelty. Edelleen tää sinnittelee, mutta kestääkö loppuun asti? Kyllä. Mä vähän veikkaan, että suspille ei nyt yhtään lämmittelyheittoa. Ei ole sitä perppukaasista hätäkalaa otettu, niin nyt voi olla, että on vähän tiukempaa, että on lämpöinen uisti kuin viimeksi. Jep. All right. Tsemppi finaaliin. Kyllä. Fight! Ensimmäiset heitot täällä finaaliotteluparissa. Vähän ollut hiljaisempaa nyt, niin välttämättä ihan ensin tää rattia. Saa nähdä. Oi oi! Oi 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 oi! Ei ei ei! Ai ai ai! Ekalla heitolla! Ei, siis on hippa seuraavassa perässä. Joo, mulla on. Tippukala. Molemmilla ekoilla heitolla ollu jo yritys. Onks mul tasottava, jos tällä heitolla tulee? Voittokala pitäisi saada käsiin. Siinä oli ehkä liideri. Liiderissä ollaan jo. Jaa, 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 jaa. Ja nyt on annettavaksi. Pieniä ne kalat on. Mitä suspi tuo, mutta se on kyllä nyt tässä kisassa oli lyömätön peli ja se toi homman koti. Ai ai ai. Syykin näkyy siinä. Sille kelpaa nämä pienetkin kalat ja se ottaa niitä aika kovaa. Syvällä ollaan sisällä. Hitto, tää, siis, kyllä me ollaan tiedetty, että niinku suspi ja varsinkin toi väri on hita kova, mutta kyllä tää heti palauttaa niinku taas mieleen niinku muutaman vuoden takaisin, kun olette joskus vielä heittänytkin silleen. Että se toi suspi, värikoodis laitinen. En tiedä kenen mukaan nimetty, mutta joku laitinen silloin aikanaan kalaa saanut. Ja se on se orassi musta aivan huilussa. No. Kyllä tää, niinku, tää palautti taas mieleen sen, että vaikka me tiedetään, että toi niinku, suspi on ylipäätään oikeasti todella tehokas, niin sanotaan kyllä siitä vähän yllätti, että niinku, miten helkkari tehokas kalas. Ja kun miettii silleen, että säkin saat kolmella ekalla heitolla kalaan, niistä kaksi oli vielä siinä kisan ulkopuolella semmoisen siiman suoristusheittoja. Oli, ja silti niinku nappas. 50 minuuttia ehkä heitelty ja 5 kalaa ja 2 tärppiä. On se aika tehopeli. Ansaittu voitto, ei vähän mitään. Noni. Ja sieltä voittokala jatkaa matkaa. Mitä, pysykö voitto vielä loppupäivän vai siirrytäänkö isompiin kaloihin? Se olikin tiukempi kysymys. Kyllä mä sanoin, että täällä oli niin kovat, kun tekee stoppereita, että tekis meillä jatkaa, mutta kaikki kalat oli pieniä. Mm. Ja tänään haetaan iso, niin joutuu sanoa suspille taas, että oli hyvä tekemä sun taksipaan. Nähdään viiden vuoden kuluttua ehkä taas. Oh. Nyt vaan vetää niitä tuotteita, niin mä saasin kyllä vedettyä sitä. Kisa päättyi ihan niinku 15 minuuttia sitten ja siirryttiin vähän isompi uistimiin ja
sit tallessa tällainen melkein 8-kilonen mamma. Ai että. Ehkä se suuspeista aina kuitenkaan ratkaisu kuitenkaan. Jos haluu varsinkin isompaa kalaa, niin. Mut jos haluu tehokkuutta, niin sitten. Mut hei, mennään kotiin katsomaan sit seuraavaksi, että miten meidän bracketit meni, miten meidän tulostaulukko jakaantui, että kuka meistä kolmesta veti isoimman oikein rivin ja kuka oli heikoin lenkki ja musta Pekka tässä. Joo, tosiaan Oskar ja Jani arvoisi aika paljon paremmin, että oli 5 oikein ja mulla oli vaan ainoastaan 2 oikein nyt. Sovittiin sitten, että rangaistus on tällainen 25 kiloa akkua ja 75 porrasta, ainakin tiedän